Comedy Magic Night with Jani Pakanen. Mä tänään ajattelin näyttää teille, mistä siinä on kysymys. Nimittäin varmaan moni teistä on kuullut ja nähnyt, kun telkkari on nykyään pullollaan kaikenlaisia kokkausohjelmia. Niin onkohan se Aki, mikähän Aki se, joka tää maikkarilla tulee. Mitä vittua tänään syötäisiin? Kaikki on, en taaskaan keksi, mitä tänään syötäisiin. Lämmitetään lasagnea. Mä päätin, että mun taikuriohjelma on sillä lailla erilainen, ei perinteinen ohjelma, vaan se, että siinä yhdistetään kaksi elementtiä. On ne klassiset taikatemput ja on se klassinen TV-puoli. Ja jos mulla olisi oma TV-show, niin arvoisa yleisö, näyttäisi suurin piirtein tältä. Joni tekee tempputuohjelman pari. Tänään valmistamme suolaa enemmän suolaa -osiossa hyvin perinteisen ranskalaisen narry. Ja siihen tarvitaan noin metrin verran raakaa näryä. Näin. Ja aivan aluksi näry leikataan keskeltä kahtia ja me keittiömaan ammattilaiset käytämme siihen totta kai keittiöveistä. Näry leikataan keskeltä noin Missä boksi? No ei hätä ole tämän näköinen. Keittiö saa sattuja tapahtuu. Tästä voimme nimittäin hyvin näppärästi valmistaa klassisen veripalttoon kastikkeen. Näin. Totta kai myös voimme käyttää tähän perinteisiä keittiösaksia. Leikataan näky keskeltä kahteen noin saman mittaiseen kappaleeseen. Tämän jälkeen sommitaan näkönpäät yhteen ja annetaan hautua noin puolisen tuntia. No itse asiassa mulla on täällä yksi valmiiksi haudutettu näky valmiina. Ja tähän lisätään hyppysellinen taikasuolaa ja näkyyteen pyy on valmis! Seuraavaksi valmistamme jälkiruokaa. Tehdään kaakku. Kaakkua varten tarvitaan kananmunia, jauhoja, vettä, sokeria, suolaa, nesteitä, kiinteitä, kaikkia. No mulla täällä kaikki on aivan valmiina. Sitten lisätään loppuun pieni ripaus öljyä kattilan pohjalle näin. Ja sen jälkeen friteerataan kakku valmiiksi noin puolisen tuntia. Ja näin arvoisa yleisö, kakku on valmis. Ota!